Juh, tosiaan toinen päivä nyt menossa. Ei sillä, että mä saatan kuvata siinä samana päivänä, kun mä julkaisin sen ensimmäisenkin jakson, mutta joo, marrastamme vielä, sama kerro. Hoitetaan Bed Wars-peli joka päivä. Se ei tarkoita, että mä rekordaan joka päivä, koska mä haluan antaa ainakin tälleen aluksi tänne niin kuin parin päivän etumatka, ettei sitten tuu kiire. Kiire ihan liikaa jonkun videon kanssa. Joo. Sen takia en siis mitään kommentteja sit viime videosta esimerkiksi lukee, koska sitä ei ole vielä julkaistu, kun mä rekordaan tätä. Okei, mitä vitsiä mä tossa teen? Meillä se ei ainakaan vielä lähtenyt tulemaan. Mä kokeilin tällä kertaa, että pystytte ehkä kuulla noin mun hiiren klikit sun muut. Se voi kuulostaa kivalta tai sitten voi kuulostaa ihan kauhealta, koska saatatte kuulla ihan kaiken muunkin ihmekolina, mitä sattui nyt kuulumaan. Niin. Ja mä tipuin, näis. Joo, eikä siinä. Yritetään voittaa tää peli, niin päästään eteenpäin. Niin, ei mulla oikeastaan ihan kauheasti mistä puhua, mutta kun mä sanoin, niin nää voi olla vähän niinku Bed Wars-kommentaaria. Toi tykkää mennä taivaaseen näköjään. Tuus nyt alas siitä, bro. Okei, toi oli vähän... Joo, ala vetää gappia sun naamassa. Mutta siinä mistä mä voisin puhua on se, että mun pitäis varmaan... Mä kesän alussa sanoin, että hei, mä voisin harjoitella vaikka koko kesän kirjoituksen, niin on sit valmiina. Sit mä olin silleen, kun kesäloma alkoi, että okei, fine. Heinäkuussa, koko heinäkuun, voin harjoitella kirjoituksiin. Ja sit mä oon niinku safe. Nyt on 10. päivä heinäkuuta. Mä en oo vieläkään aloittanut harjoittelemaan kirjoituksia. Mä tossa syksyllä tosiaan kirjoitan ylioppilaskirjoitukset, siis niin kirjoitan historiaa ja yhteiskuntaopin. Ja niihin pitäisi oikeesti niinku harjoitella. Mut jostain syystä mä en saa itteni tekemään sitä, vaan milloin mä teen jotain tyhmiä Minecraft-videoita täällä. Mulla on hyvät prioriteetit. Mitä se kuulet? Okei, tosta ei sit tarvi puhua. Yleensä mä tekisin tohon semmosen tosi hienon kutiin, mut mä en jaksa editoida näitä. Joten, voi voi. Niin. Kirjoitukset on, mä täytän tossa kesän lopuksi 18. Aika hullu uutisia. En halua olla 18, mut hei. Sitä ei voi oikein vaan päättää. Joo, me ollaan nykyään MVP++ Hypixelissä. Ei se nyt ihan kauheasti mikään voikata, jos mä voisin nikata, jos mä haluaisin. Mut. En mä halua jotain. Jää. Yeah. Missä tää akua oikein vetää? Se akua vetää tuolla päin. Juu. Vähän meinasin tippua. Mun mentti vähän kuseen. Mulla on tää hiirimatto hieman kyseenalaisesti tässä mun pöydällä, mutta en jaksanut alkaa selittämään sitä enempää. Niin. Jos talo elossa. Akualla ei oo pediä, mut Greillä ja Redillä on. Onkohan Redi menossa mun vaselle? Toivon paljon, että ei. Ei se ainakaan, joo, ei se voi olla meidän paso. Tällä on paremmat kamat kuin meillä. Yritit. Mä en tiedä, miksi sä haluat tappaa mut noin pahasti. Koska se mä voin muutenkin vaan hiilata, mut siis sä oot finali. Mä en oo finali. Tuu vaan. Wow. Ei se saa sitä hittiä tuolta ilmasta, joka mä ajattelin, että mä oon niin varmasti saan ihan helpon tapaa, mutta ei mä unohdin, että mulla on high pingi, niin mä en voi hittaa sitä ennen kuin se on siellä maassa asti, mutta se voi sieltä ilmastissa hittaa mua. No, elämä on. Oisinko mä mitään prottua tai mitään? Mihin... Otinko mä sit niitä timantteja, kun mä menin tän? En mä tiedä. Mitä vaan varmistaa, että tuo joku ei pääse... Aha, okei. Okay. No, periaatteessa se olisi järkevintä, että noi bridgeis toisilleen, koska ei siinä ole mitään järkeä. Ne meille tosiaan. Okei, niillä on sillat toisilleen, mutta kuitenkin toi kävi tappamassa. Ihan sama. Ei se tänne tuu joka tapauksessa, tai jos on tulee, niin se on ihan tyhmä. Mä luotan, että se on tarpeeksi fiksu siihen, että se menee tonne punaisille, koska se on kuitenkin sen vierenen tiimi. Kertokaa muuten, että mitä te tykkäätte, että näyttääks ne videot jotenkin... Bro, et sä jaksa. Bro, miksi te ette ota toista ne pedejä? Okei, niin, näyttääkö yhtään smoothit nää videot? Mä oon kokeillut näitä rendereitä tässä vähän. Hieman paremmat renderit kuin yleensä, kun ei tarvi editoida niin pahasti, niin voin käyttää parempaa editoria ainakin renderoimiseen. Jos sä lähet bridgeemään sieltä. Miksi sä oot tehnyt ton... Miks toi defense on tehty punaista villasta? Ymmärrättekö te? Come on, siis kuolla. Okei, ei toi punainen ainakaan vielä lähtenyt bridgeemään, nyt en tappaa tämän. Mutta menkää toisilleen, teillä on literally silta toistenne niinku saarelle. Tai ainakin Greilla on ton punaisten saaren yläpuolella. Ja ne ei silti... Tapaat toisiaan, vaan ainakin tää on tulossa mulle. Mä en sit punaisesti tiedä, mitä se tekee. Oli hieno. Joo.
Hieno oli Fireball. Mä en tiedä, riittääks mun renderistä sen ston. Kyllä se riittää, okei, eli se ei oo vaan ritken. No mennään sitten taivaaseen niin. Se punainen ei vaan niinku tee mitään, ja tää grey on vaan muuten vaan idiootti. Joo, vedä siellä sen tyhmä gappis. Ja sit lennä heti voidiin. Okei, okay, et sä oo ihan voidiin, mut... No kuolet kuitenkin. Mä voisin vaihtaa tota mun hitkolori vähän, vaan ehkä tarvii sitä nyt tolleen pinkkinä. Mä voisin resettaa tää ja laittaa, että se iskoloraa armoria, niin voi näyttää ihan suunnitelma. Okei, okay, nyt mun pitää vaan luottaa siihen. Että se vitsin punainen ei mene mulle, koska... Jos se menee, niin tää kaikki on ihan kusas, mun pitää mennä Kimidiin, kun kerää taas nyt emeraldeja täältä tai... Ihan vaan, että mä tiedän, että mä voisin voittaa tän pelin siinä vaiheessa ja sit... Okei, onko toi oikeassa lotissa? Se on oikeassa lotissa. Me tiedetään, että tää herra tykkää high groundista hieman liikaa. Joten me otetaan high groundia ennen sitä. Tai sit ei. Tai sit me vaan jostain tonne basan taakse. Okei, nyt punainen tulee tänne. Niin, nyt. Nyt kaiken tän jälkeen, kun mä olisin itekin saanut sen pedin, niin sä tulet pöllimään sen pedin. Okei. No mä... Toi on niin hidas. Tää on käynyt midistä. Mä ei se yrittänyt mennä midiin, mutta se ei onnistunut. Okei. No ton Grey ei ole luultavasti kovin nopea kaveri. Mä saatan ehtiä ottaa punaisten... No mä heitän noin timanttua voidiin. Tää on niinku vapannu näin pettimeen, koska sä luulee, että mä en tajua, että toi on niiden peli. Koska luulee, että mä luulen nyt, että toi on niinku sinisten peli, you know. Okei, nyt mä voidaan. Koska se ei ole ehtinyt lähellekään meidän paseen, koska se momentti on niin roska. Se on maksimissaan tossa meidän vierasella. Ei se oo sielläkään, se just pääs tohon tonne noin. Ja meidän pase on tuolla. Jotain joo. Okei, mut niinku oikeesti. Se punainen olisi voinut olla vaan menemättä sitten tonne greille, kun mä olisin saanut sen pelin. Ei, piti pölliä se mun peli sit vihdoin, vaikka oli ollut koko pelin niin useless. Ei oikeesti. No, nyt mä menen tappaa vihdoin tämän Greenkin täältä, joka... No en mä edes mene sen sitä vastaan, kun mä tiedän, että se lähtee vaan ylös. Antaa sen juosta tonne paseilemaan, mä oon vaan parempia timanttiupgradeja. Jossain vaiheessa varmaan käy meille silleen, että me ei voiteta meidän ensimmäistä peliä, ja sit se... tulee joka kerta ärsyttävämmäksi, koska... Mitä enemmän tietenkin häviöitä tulee. Voi olla, että mulla kestää ihan liian kauan. Voittaa oikeesti yksi tämmönen peli, jos on paljon ryhdyspelaajia. Toisaalta mä voin ainakin nyt aamusi on yleensä vähemmän hyviä pelaajia onlineissa. Ja no, mä nyt kuvaan näitä aamusi helposti. No okei. Okay. Aamusi helposti, koska on kesäloma, mutta sitten kun kesäloma loppuu, jos tää sarja on vielä jotenkin elossa, niin sitten se tulee olla ehkä vähän haastavampaa, parempia pelaajia onlineissa. Mutta ei, kai siinä. Mennään nyt tähän hubiin.